Ai! Tocca che non parla. Sì, da voi tua satana, sellaisia bännejä, että pääsen tuonne tonne. Mikä toi on tuo? Mitä tää rikkuna sä oikein oot? Tällään perkeleen ruuella kiinni oleva. Eikä tuo muuten lähde auki tällä messillä. No. Hake. Suue lenti. Minkä takia tässä on tällainen lista? Nää pitäis hyvä mees liuttuu. Ja nyt multa tulee. Joo. Mä en tiedä, mikä takia tässä on tuolla. Mä laitan tonne. Jätessäkin, kun mun pitää muutenkin viedä kaikkee. Missä nyt olisi se toinen ruui? Laitetaan tuonne ruuvilaatikkoon. No ei toi siivo. Tai siis... siivous. Mä en sitä tarvi peste. Katsotaan, kun olen tässä nyt nautiskellut kiljua, mä laitan tän röskikseen. Täällä rupee olee. Hyvinkin paljon siistiä. Voi jutska! Siellä telkkaris noin. Mitä nää oli? Timo Ahma! No okei, mä lopetan tämän. Mä rupean olemaan niin kännissä. Ei muuta kuin palataan asiaa taas sitten. Se on morjens!